it going, everyone? Happy New Year. I hope you're all doing well. Just got back from a Christmas vacation to Lapland, Finland, and our excursion group was kind of doing a day trip, and we got back and we stopped at a gas station. Tour guide said, hey, you guys got 10 minutes to walk around, get some snacks, get some coffee, whatever. And so I'm kind of looking for souvenirs in the back of the store, and I come across a rack of a bunch of old CDs. And one of them caught my attention. It has this dude in the front here with what is presumably a Model 39 Finnish Mosin Nagant. So I said, heck yeah, let me grab this. Paid €5 for it probably. It has what I thought would be like either Finnish patriotic songs. No idea until I got back and threw it in the CD player. And it's all in Finnish too, so I just did some ChatGPT sequencing to figure out, okay, what is the title? And anyway, the album itself is called Fatherland Heroic Tales of Finnish Grit. I'm not going to pronounce that in Finnish, of course. And it's mostly just spoken word poetry and storytelling narrated by a guy called Antero Michaela, and it was published in 2008. I am not going to pretend that I pronounced his name correctly either. Finnish is a very difficult language. But basically what it does is it draws from Finnish poets, soldiers, post-war thinkers, reflecting on the Winter War, the Continuation War, and there's also a video recording of the narrator actually narrating it with some pretty pictures behind it, and the publisher, Poptori, actually put it on their channel. Unfortunately, they did not include auto-translated captions as an option, so it's literally only in Finnish. So what I did with this is I re-uploaded pretty much all of these, the audio version at least, and turned auto-translations on so you guys can listen to these stories in English. I mean, you'll listen to them in Finnish, but you'll be able to read the closed captions in English, and it was rather interesting. And the general theme of this album and the stories that are told are not really glorifying combat. The stories really focus on ordinary people, farmers, rural villages, men from isolated, cold communities who are kind of driven into war, along with scarcity and insecurity on the home front. You're talking about really harsh conditions there. It's cold. Farming is a really important culture to the Finns, at least during this time, where, harvest season was really important. So having men away from the front during this time, it was a huge issue. And so talks about these themes, hunger, exhaustion, long-term toil the war took from both soldiers and civilians, political decisions portrayed as being made in faraway lands, and the people, especially rural villagers, have really no power over this. And so it's sort of like there's the physical enemy, which is the Russians or the Germans, but there's also this natural enemy: cold, frozenness, hunger, snow, this ever-present force that's sort of alongside the physical enemy. And these stories talk a lot about endurance, the Finnish idea of sisu, portrayed not as bravado, but as the ability to continue when there are no good options left. Even the idea of winning is avoided in favor of simply survival, which in the Finnish context means the enemy did not win because we survived as a people. And, in World War II, the Finns did that. When the Baltic states all fell, Poland fell, and they were able to, through a mix of military and diplomacy, survive essentially as a free country, where others did not. So it also kind of talks about honoring the generation that fought the war, while also acknowledging how the next generation can easily forget those sacrifices, but life simply continues. So if you're going to pick one song from this track to listen to, track 10, The Heroic Tale of Finnish Sisu, which examines kind of Finnish Sisu not as a heroic myth, but as something born out of necessity, hardship, and persistence. That's a good one to listen to. And I'll put all the trackings in the listing below. The other part of this too, before you get to listening to this, is I picked up some Kiro
whiskey. I know Ian McCollum also he actually visited their distillery when he was in one of his previous videos when he was there doing some Finnish research. And this is their peat smoke. I really enjoy smoky peaty whiskeys, scotches, of course, Islay scotches. And so when I saw this, they had a bunch of different whiskeys. They had gins as well. And when I saw this, I thought, well, I really do like that peaty taste. So, and this is, 100% rye malt whiskey born in a sauna, made from freshwater peat smoked rye, double cask matured, distilled in the Iso Kiro by the Kiro Distilled Company. I hope I'm pronouncing that correctly. And from what I remember reading online, these were cast in either American bourbon casks, just depending on what's available. There were maybe a couple different things that they were stored in at different times. So let's pop this open. And you can definitely smell the peat. It's like a moss peat almost. We'll just pour a little bit here for a taste. Ooh, that does smell really good. Pretty smooth. Not as smooth as some of the scotches that I enjoy, but that definitely has a really smoky flavor to it. Maybe a little bit of cinnamon in there as well, but that moss peat is very, very strong. That's such a unique taste. Wow. Freshwater peat. Smoked rye. Yeah, that is probably one of the most unique tasting whiskeys I've ever had. Wow, it's very strong. And I don't pretend to be an expert in whiskeys by any means, but I really do like trying whiskeys. Let's give it one more taste. Wow. That's so different. Woo. Wow. Well, if you want a unique whiskey, definitely give this stuff a try. Kiro Peat Smoke. If you do like the peatier, smoky scotches, you'll definitely be a fan of this. Wow, that has a really unique blend. Well, anyway, guys, without further ado, let's give it a listen. Täällä on pelloiksi kuokittu soita, täällä korpia raivattu on. Tätä kansaa ei vastukset voita, se on sitkeä taipumaton. Aina uudestaan kyntää ja kylvää sen maan, pistää pettua leipään, jos tarvitaan. Kunnes kerran sen uurastuspalkkansa saa, sadon kultaisen kantamaan. Tämä taivas, tämä maa, sillä arvoa on pysyvää. Tämä taivas, tämä maa, sukupolvelta toiselle jää. Kun suotta vaikeroi mies terve aivan, ja suurennellen suuremman saa vaivan, kun joskus oman kohtaloni haaksi rakoilee, vaappuu elon vaahtopäissä, niin muistan sanat, jotka ainiaaksi mulle jäivät mieleen sodan myrskysäissä, pyhällä lohduttaen mua säteilyllä. Siihen tottuu kyllä. Nuo sanat lausui mies ja sotilas, jos kukaan,
Mies säyseä ja karski tarpeen mukaan. Ne lausui lohduksi itselleen ja muille. Ensi päivää raivoten, kun rumpu tuli, toi mieleen helveti jo joillekuille. Kun heikko mies kuin melto rauta suli, hän rohkaisten sen kuittas myhäilyllä. Siihen tottuu kyllä. Monasti hän nuo sanat toisti tälleen, kun joukko harveni ja täyttyi jälleen. Ja kerran kuolema, kun liki kulki, vei monta viereltään, mut hänet säästi. Hän parhaan ystävänsä silmät sulki ja nieli kyynelensä miehekkäästi, huokaisten vain kuin viime henkäisyllä. Siihen tottuu kyllä. Kun äsken hänet näin, sit uskoin tuskin, niin outo puku, outo taivalluskin, kadulla laahaten vain jalkaa toista, hän sauvoi vastavirtaan, väistyi väki ja sääli vaellusta vaivalloista. Hämmingin, kun kasvoillani näki, hymähti äänellään hän hillityllä. Siihen tottuu kyllä. Meille käsky kuului rajoillamme seistä. Oli tehtävänne silloin mahdoton. Sinne jäivät ikuisesti monet teistä. Teki valintojaan käsikohtalon. Ovat rajalliset elämämme päivät. Emme koskaan tiedä kenen vuoro on. Monet palas, mutta liian monet jäivät. Luoksi kodin, isänmaan ja uskonnon. Ilman ontuvaa ystävääni olisimme vain läntisin lääni. Ilman miestä, jonka jalka on nyt puuta, olis arkipäivä 6. joulukuuta. Ilman teitä selvinneitä jostain siellä. Taivaan isä varjelkoon meitä sota-ajasta, pula-ajasta. Mitään sen suurempaa onnettomuutta ei voi sattua. Mutta onko tämä kansa unohtanut menneisyytensä? Olemmeko me unohtaneet, mihin hintaan tämä maa on lunastettu? Olemmeko me unohtaneet, miten 500 000 miestä temmattiin kotioloistaan lumeen ja pakkaseen? Miten kotirintaman rouvashenkilöt ovat jonottaneet lanttuja ja särkiä, eikä niillä ollut mikään ilo ruokkia lapsiperheitä. Me emme ikään kuin muista, miten on suolivyötä kiristetty. Miten tuhrailtu pimennetyissä pirteissä lumituiskun ujaltaessa loputonta laulua nurkkajuuressa. Ajatelkaa, miten on tänään, meidän aikanamme. Sähkö tulee tasaisena virtana koneisiin, helloihin, lamppuihin. Hyvää vettä tulee hanasta. Terveydenhoito pelaa. Kulkuyhteydet ovat luotettavia. Kaupoissa on runsaasti lihaa, leipää, kahvia, vihanneksia. Tiskit melkein luhistuvat hedelmien painosta. Asunnot ovat hyviä, kaikki, lähes kaikilla mukavuuksilla varustettuja.
Luulisi tuon kaltaisessa elinympäristössä asuvan pelkästään tyytyväisiä ihmisiä. Luulisi siinä ympäristössä humaanin ymmärryksen lisääntyvän, hyvän tahtoisuuden ja auttavaisuuden kukoistavan ja tulevaisuuden uskon lujittuvan. Luulisi työnsä jo tehneiden vanhusten saavan heille kuuluvan arvon ja huolenpidon. Luulisi hyvin kasvatettuja, hyvin koulutettujen, hyvin toimeen tulevien nuorten ponnistavan kaikki voimansa yhä suuremman inhimillisyyden saavuttamiseksi. Ja luulisi kaikkien lasten olevan tervetulleita. Mutta niin hän sitä luulisi, vaan ei pidä liikoja innostua. Jokainen sukupolvi kuvittaa aikakirjansa omilla piirroksillaan. Vaan mitä tietää nuori polvi sotaveteraaneista? Miehistä, jotka verellään ja kärsimyksillään lunastivat meille vapauden viime sotien aikana. He olivat sukupolvi, jolla ei ollut vaihtoehtoa. He olivat jyrämiehiä, jotka eivät epäröineet antaa henkeään isänmaan puolesta. Veteraanit, teille laulan mielin nöyrin muistaen. Siellä jossain kaiken kerran isänmaalle antaen. Veteraanit, kiitos teille yli kauniin Suomen maan, joka on aina rakas meille, jonka lapsi olla saan. Vielä äänisen raunioilta kuuli kaipaavat äänet tuo. Joku kuiskeen voi kuulla suolta, sinne jäivät rakkaat nuo. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kummeltää. Veteraanit, kiitos teille yli kauniin Suomen maan, joka on aina rakas meille, jonka lapsi olla saan. Luodit lauloivat Tuonelasta, tykit kertoivat tavallaan. Monet nuoruuttaan eli vasta, silti uskoivat asiaan. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kymmeltää. Veteraanit, teille laulan mielin nöyrin muistaen. Siellä jossain kaiken kerran isänmaalle antaen. Monen sieluun jäi haavat silloin, äidin katseisiin kaipaus. Saako rakkaintaan luokseen milloin, jääkö sittenkään vapaus? Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää. Niittyvillat vain kummut peittää, sinne ainainen suru jää. Siellä lampien silmät kiiltää, niissä kyyneleet kimmeltää.
Vielä ennen toista maailmansotaa Suomen salomaiden asukas eli todella syrjässä. Joillekin tuli sanomalehti, useimmille ei. Elettiin omaa elämää ahtaassa piirissä. Arkipäivä seurasi toistaan. Joskus oli juhannus tai kekri. Kirjassa saattoi olla Murjaanin kuva tai kiinalaisen kuva, mutta kaukana, kaukana, kovin kaukana oli kavala maailma, etelä, itä. Vuosikausia oli kuultu sanomia sodista, mutta ne oli jotenkin kaukaisia asioita. Sadunomainen Kiina, tarunomainen Abessiini ja etäinen Espanja. Ei syntynyt hevillä mielikuvaa, että nyt tapetaan ihmisiä. Mutta sota lähestyi. Sen ukkospilvet olivat jo havaittavissa taivaan rannalla. Sanomalehtien otsakkeet tulivat yhä pöhöisemmiksi ja radion kurkku oli käheä. Valtojen mahtimiehet matkustelivat ristiin rastiin. Ribbentrop lensi Moskovaan Condor-lentokoneella. Tilaisuus Kremlissä oli suuremmoinen ja ystävällinen. Suuressa pöydässä oli vaunulasti venäläistä hyvää ja Ribbentrop kierteli pöytää suumassuttaen hänen kasvonsa punersi kuin sianpillu pakkasessa. Ja Ribbentropin avoin arjalainen hymy kohtasi herra Stalinin laskelmoivan myhäilyn. Leikki sai vallattomat mittasuhteet. Maljoja tyhjennettiin ja sovittiin, että mikäli Itämeren maissa Suomi, Eesti, Latvia, Liettua tapahtuisi jotakin poliittisia tai alueellisia muutoksia, niin Liettuan pohjoisraja olisi Saksan ja Neuvostoliiton etupiirien raja ja vastaava raja Puolassa kulkisi Narvsaan ja Veikseljokea pitkin. Maailman mahtimiehet olivat aloittaneet taistelun maitten ja merien herruudesta. Taistelun, joka pysyi yksinkertaisten ja hiljaisten ymmärrykseltä kätkettynä. Pieni ihminen, joka vielä aherteli pelloillaan tai työpaikoillaan, ei aavistanut tai aavisti ehkä hyvin hämärästi, että on tapahtunut jotain sellaista, mistä johtuu, että pienet kiukkuisesti surisevat metallinsirut tulisivat lävistämään hänen ruumiinsa. Sota oli tullut hyvin lähelle. Maassamme julistettiin liikekannolle pano. Jokainen asepalveluksensa suorittanut mies sai käskyn ylimääräisiin kertausharjoituksiin. Roudan pudotessa maahan jäävät kaupungit lyhdyttömiksi. Hevoskaravaanit etenevät maantiellä ja yöjunissa miehet yhtyvät karheaan lähtölauluun. Lumivaippa ei vielä peittänyt sänkimaita, kun jo kuolemalintojen harmaa parvi ilmestyy sumupilven alle. Savu lyö vasten hämmentynyttä lapsen katsetta ja leikit sammuvat suojahautojen kosteaan yöhön.
Sota siellä odotti. Sota ja veriset vaatteet. Surkeasti ammahtelevia karjalaumoja kuljetettiin idästä pois sodan jaloista. Maantielle olivat joutuneet myös ihmiset, vanhukset, naiset ja lapset. Illalla kun äiti peitti mua nukkumaan, en aavistanut mitä aamu tuopi tullessaan. Yöllä oli metsään tullut julma tykkipatteri, evakoiden tumma rivi tiellä hiljaa vaelsi. Selvään kuului sodan pauhu rajan pinnassa, epävarmuus jäyti karjalaisten rinnassa. Varttitunti lähtöaikaa meille silloin annettiin. Naapurimme heinäkärriin kalliit nyytit kannettiin. Häipyi rakkaat mannut sekä koti. Tanin Tahvo, käppyräinen ukko kerran muitten läksi evakkoon. Kuormassansa vasikka ja kukko, kirnu, seperaat ja gramafon. Kärrineessä reima, risahäntäinen ja kirjomulli takapuolella tarpoen. Murhemielin eros kotitieltä vanha kumarainen kuokkamies. Pyyhki vanttuusensa kerran nenän pieltä. Mitä mietit lie kuka ties? Vaan hetke ajettua tälle. Ralliks pisti jälleen parta väpättäen. Aina kiikissä oli ukkoraiska, tuskin hän yksi selvinnytkään ois. Reima, vanha, vaivainen ja laiska, jolta hännän lentopommi oli vienyt pois. Ja kirja mulli mutkikas kun mulli lie, ruuhkaa suunnatonta täynnä tie. Ja papat huutelivat, Paasie, laukkaa Tahvo, räpsää reimaa ytimee. Tahvo tuumas, mä sieny raukka lyömä takapuole paljaatse. Riitti vauhdinpitoon komento. Nostas toista jalkaa jo. Oli toki koomillinen näky kuormallaan, sen myöntää uskallan. Roikkui niin kuin nuivahtanut täky uistimessa päässä kolonnan. Turkin reuhka auki räähöttäen ja päässä muorin myssy nurinpäin. Mut ilon piti porukalle. Rallatti ja soitti maailmalle Ripatskia ramafonillaan. Antoi kyselyihin nauraen vastauksen täysimittaisen. Joku Savon ukko luuli kaitet höpsöt huokeita on näljäytti. Nees on sinulla kiire sotkeen tunnan nöpsyt, kun on akahat. Miehen pies. Tahvo tuumas akukki tavalla ja tyylillä. Siul se taas on miehen hatus akan pää. Joku sivuuttaja rykäs. No, kiireenhän se pisti, kun häntä jäi kotiin konilta. Tahvo rykäs partaa vaan ja sanoi, aparepä se näin. Apa sit jos koni kotiin jäänyt ois ja häntä vaan tuotuu pois. Kaikin koluttiin näin matka vaikein. Viimein kolonnasta erosin. Hyvästeltiin mielin hiukan haikein, tartuin luiseen tassuun Tahvonkin. Ukko tuumas, herra halttuu vaan. Petä lusti taasko tavata. Kököttäessä yksin rattaillani muistui usein mielien Tahvotani.
Vanha surkastunut äijärrani vähäisine omaisuuksineen, murhe sydämessä, minä tiedän sen, mut suulla aina leikki ainainen. Tällä tiellä ukot Karjalani vasta oikein opin tuntemaan. Minä mietin, miten joku tahvotani elontiellä sontarattainen suuri sankari on. Sietäis hän isänmaaltaan ristin ylevän. Kuluttua sitten monten kuitten tulin kotikylän tuttuihin ja turistessa kerran äijäin muitten kysyin voimisia tahvonkin. Hyvin voi. Kuollut oli ukko. Ristin isänmaa siis hälle soi. Viivyin köyhän kummun luona hetken. Muistin vaiheet vaelletun retken. Muistin raivion, mökkirääsyn. Tunsin syvän rauhan, sovinnon. Virkoin hiljaa. Herra halttuu vaan. Pidetään lustia taasko tavataan. Suomen kansa valmistautui viettämään 22. itsenäisyytensä vuosipäivää entistä suuremmilla toiveilla. Sen isänmaallisen rakennustyön kestäessä, minkä kansamme on itsenäisyytensä aikana suorittanut, on maamme taloudellinen ja henkinen elämä elpynyt ja määrätietoisen toimintansa kautta on Suomi saavuttanut myöskin tunnustetun kansainvälisen aseman. Mutta suurin sisäinen tyydytyksemme on viime aikoina ollut se kasvava kansallinen yhteistunto, mikä kaikkialla on ollut havaittavissa. Sen tähden tuntuu kohtalokkaalta todeta, että kaikesta tästä huolimatta olemme joutuneet sittenkin itsenäisyyspäiväämme viettämään olosuhteissa, joka järkyttää kaikkien mieliä. Me olemme tahtomattamme ilman omaa syytämme joutuneet itäisen naapurimme Neuvostoliiton hyökkäyksen kohteeksi. Kaikukoon tänä itsenäisyyspäivänämme kaikkialla maassamme entistä voimakkaampana kansallemme tuttu 400 vuotta vanha Lutherin virsi Jumala on pilinnamme. Jumala on pilinnamme ja vahva turva aivan. On miekkamme ja kilpemme. Talvisota on suomalaisen sisun kollektiivinen sankaritarina. Kovassa pakkasessa miehet korvasivat kaikki varusteitten muonituksen, aseistuksen ja joukkojen ammottavat puutteet pelkällä yhdellä kaiken ylittävällä sisullaan, hellittämättömyydellään, armottomuudellaan. Kuulemme korvissamme vieläkin maagisia taistelupaikkojen nimiä, jotka palauttavat mieliimme kerralla kaiken. Summa, Taipale, Vuosalmi, Kollaa. Mieliimme palautuvat kuvat miehistä, jotka makasivat lumikuopissaan pelkkiä havuja suojanaan, vuorokausia valvoen ja vain jäistä vanikkaa purren. He makasivat kuopassaan päälle tunkeutuvia panssarihirviöitä vastassa. He työnsivät halkoja telaketjujen väliin, pärskäyttivät polttopulloja kiehuvan kuumien hirviöiden keulapanssareille. He kestivät raskaita marsseja syvällä tiettömässä korvessa, umpihangessa, tulipalopakkasessa kokonaisen päivän.
2 päivää, 3 päivää, kokonaisen viikon. Voimien uupuessa he purivat hammasta, ottivat avukseen tuon ihmeaineen, suomalaisen sisun, ja se vei perille, vaikka kaikki muu oli hukassa. Meikäläiset tunsivat olevansa oikealla asialla. Tähän maahan oli hyökätty, ja sellaisen seikan varalta on suomalaisilla ammoiset keinot taistella, vaikka joka kynsi kylmenisi. Ällistelköön vaan muu maailma, että täällä on unohdettu laskutaito. Suomalainen mies ei mietiskele, vaan toimii nähdessään tulen talon nurkan alla. Itse helvettikään ei voi olla sen ikävämpi ja tukalampi paikka kuin ahdas potero silloin, kun kylää pommitetaan. Kun sodan hampaat näyttävät jyrsivän sen olemattomiin, pirstovan rakennukset ja talot ja pöllyttävän ruokamullan taivaan tuuliin. Mutta miehet taistelivat. He eivät olleet nukkuneet moneen vuorokauteen ja syöneetkin perin harvoin, silloinkin vain kuivaa muonaa tai rippeitä. Lämmintä ruokaa ei saada eteen. Tuojat joko kaatuvat tai haavoittuvat. Kovinta oli se, ettei runsaasti verta vuotaneille, vaikeasti haavoittuneille ollut edes vettä, kunnes heidät saatiin pimeän turvin suojaan. Ja kevättä kohti mentäessä illat hämärtyivät yhä hitaammin ja hitaammin. Talvipäivä puolessa on vasta. Hyökkäystä ei, vain tykkitulta. Viuhuu sirpaleet ja roiskuu multa. Haavoissaan vain joku hiljaa huokaa. Veljet, vesitilkka tuokaa. Korsun yllä tykkien soi jyry. Kaivotietä pyyhkii luotipyry päivin sekä öin, ja polun päässä kaivon partaalla on verta jäässä. Kaivon luona luoti tapas monta, liian janoista ja maltitonta. Janos, älä täällä vettä pyydä. Astias vain mustaa lunta syydä, sitäkään jos enää löydät maasta, niin sen peittää pirstat, savu saasta. Iltaan kestä vain, niin avun saavat kurkut kuivat, vihlovaiset haavat. Haavoissaan vain joku hiljaa huokaa. Veljet, vesitilkka tuokaa. Lähtee mies, kun vettä pyytää veikko, haavoissansa huokuva heikko. Lähtee, koska veljellä on jano. Enempää ei mieti eikä sano. Käteensä hän sieppaa vesikannun, juoksee yli myllerretty mannun, häipyy sekaan viuhinan ja tuiskeen, kuulen korvissaan vain avun kuiskeen. Tykit jyskyttävät korsun suuta. Viipyy mies, ei muuta. Ilta hämärtyy ja viimein kuullaan. Kaivon partaal mies on suullaan. Verta valunut on kaivon, josta yksikään ei enää vettä nosta. Haavoissaan
vain joku hiljaa huokaa. Veljet, vesitilkka, tuokaa. Talvi oli hyvin ankara. Nukuimme villamyssy päässä, sukat jalassa ja kintaat käsissä. Kylmästä kankeina riensimme aamulla kello 7 keittiömme. Aamuteellä saimme näkkileipää, voinapin ja rullalangalla viipaloidun koskenlaskijajuuston palan. Uusi päivä oli taas alkanut. Haavoittuneiden tulva oli yhtä mittainen. Sairaalan kerrokset täyttyivät potilaista, jotka olivat loppuun saakka uupuneita, verenvuodosta ja pakkasesta, verisiä ja likaisia. He eivät valittaneet, purnanneet, eivätkä kiroilleet. Monet lievemmin haavoittuneet saivat maata kovalla lattialla, käytävissä ja portaikossa. Kiire oli valtava. Joimme kahvinkin vähän samaan tyyliin kuin kilpahiihtäjä, joka sieppaa mehumukin, ryyppää ja heittää sitten menemään. Toisinaan, yöllä kun tuli ilmahälytys, kuljimme osastolla vuoteen luota toisen luo. Ja siinä oli koetettava hoitaa välttämättömät hoitotehtävät. Sinisellä paperilla pimennetty taskulappu kädessä. Oli ammusten ruhjomia jäseniä, tuskaa, ruumiillista ja henkistä. Kerran kun tulin erään vuoteen kohdalle, kuiskasi nuori sotilas. Lotta, rukoilkaa puolestani, että saisin nähdä äitini. He taistelivat kotiensa puolesta. Koti ja etenkin äiti oli usein tuskissaan kuumeessa hourailevan potilaan mielessä. Äiti, tule auttamaan, kuului alituiseen sairassalissa. Kodin kynttilät lämpöisin liekein, teitä unhoitaen milloinkaan. Kaatunut siellä oli jossain muudan kenttävahti, Junnu Jokipuu. Oli jäänyt, niin kuin jäi niin moni muu hankeen murskattuna otsaluu, nähnyt sen vain kylmän kirkas kuu. Sanan kotiin kuolemasta muonarengin talon oma poika laittoi. Taloon toi se pulman, kempä saattajaksi sanan julman rengin vaimolle. Se tehtäväksi jäikin itse isännän. Hän läksi. Haastoi kuurtain kaartain, taidoin kaikin, kolkon viestin sanotuksi saikin. Vaimo vastas ihmeen rauhaisasti, silmäkulmaa tuskin kyynelkasti. Sen jo tiedän. Junnun lähdöstä asti kirjettä 2
Joka viikko hältä sain ja tiesin saapuvaksi. Äkkiä ne tulematta jäivät. Toivoin kauan, varroin monet päivät. Kutsun sai hän, jotei kenkään vältä. Tässä on viime kirje hältä. Sitä kannan sydäntäni vasten, osaan ulkoakin, vaan en saata sitä jälleen lukemasta laata. On kuin ois hän luona mun ja lasten, haastais omal äänellä ja suulla. Isäntä, sen tahdotteko kuulla? Rakkaat siellä alla kotikaton, täällä on taisto, jysket taukoamaton, veri virtaa, vaipuu valtakuntia, vihaa täynnä maat on lännestä itään. Kuinka viimein käy, ken tietää mitään. Yksi vain on tulevaisten tuntia. Minäkään en tiedä, onko tilaisuutta mulla kotiin luoksenne vielä tulla. Vain sen tiedän, sinne mieli halaa, sinne aatos, öin ja päivin palaa. Oma rakas orpoperhekunta, teistä näen valveillakin unta, kaipaus kuin siivin sinne karkaa. Vaan ei auta pitää mieltä arkaa. Vankkumatta täytyy vaara kestää, sulku olla, tuhon tulva estää. Kaikkemme tää kamppailu nyt kysyy, maa ja koti, pystyssä että pysyy. Kaikki hukkuu, rintama jos horjuu, mut turvaan jää, jos vainojan se torjuu. Pakkasyössä tähdet kirkkaat kiiltää, sydäntäni kipeästi viiltää. Teille ruokaa pöytään, puita uuniin hankkimaan en pääse. Avutonna sydänparka huutaa kaikki vallan puoleen. Katsokoon hän köyhän hätään huoleen. Auttakoon teit rauhan päivään saakka. Tukekoon teit ettei taita taakka. Myös kaikesta niin täällä tekee tarkkaa. Myötä 20 vain on markkaa. Jos en ehkä pääse taistelosta. 4 Suomen lippua niil osta. Isältä niihin piirrä. Tätä enempää jälkeeni en jätä lasten perinnöksi. Talteen panna kunkin oma muistolippu anna. Kerro, jahka varttovat sen verran. Tämän tähden isä lähti kerran. Tämän tähden, tämän eestä lähti. Sama olkoon teille johtotähti. Lapset, olkaa oman äidin tuki. Äiti teitä neuvoi, ruokki, puki. Kaikki rakkaat, jääkää haltuun Herran. Moisen kirjeen, Moisen testamentin, siellä piirsi jäykin sormin muuan muonarenki, Junnu Jokipuu. Köyhä mies, niin kuin niin moni muu, omisti vain 2 tyhjää kättä, muuta jälkeen jättämättä kuin ne 4 nuorta äidin hoitoon, isätöntä orvon osaan koitoon. Peruksi sai pieni lippu riittää, mut siitä voima, siitä henki, joka liittää
liittää isän poikaan, veljen veljeen omaan, rintamaan ja riviin aukottomaan. Siitä henki, joka kesti kuolemankin. Tahto, murtamaton tykin, tankin. Iäksi nukkunut nuoruus multien alla. Kallis, kaivattu elämä kätkössä maan. Ei ole poissa meiltä se kuollut kuolemalla. Ajasta aikaan se täällä tunnetaan. Kaikkia eloon jääneitä väkevämmin elävät taistojen miehet kätketyt hautoihin. Sukupolvesta toiseen tulvii heidän henkensä lämmin kertoen rakkaudesta, uhrista kauneimmin. Niin kuin kerran hän, joka kärsi ristinpuulla. Myöskin he ovat kaiken antaneet, että me saisimme kertoa elävän kansan suulla. Suurimmin voittivat, itsensä voittaneet. Kuolivat meiltä he, että me eläisimme. Että näin meissäkin alttius säilyä voisi. Että me ajasta aikaan käskyä seuraisimme ja isänmaan tähden uhrimme annamme pois. Vuosisatain halki lempeä humina puiden soikoon yllä pyhien hautojen. Kirkkaus talven, kirkkaus kukinnan kuiden, olkoon valkeiden ristien äärellä ikuinen. Ainaisesti olkoon kukkiva hauta meillä syvässä kätkössä toivovan sydämen. Risteistä säihkyvä valo olkoon elämän teillä johdattajamme lävitse vuosien. Vihollinen ei voittanut eikä lyönyt tätä armeijaa. Yksikään divisioona ei antautunut. Maa oli sodassa, mutta ei sodan jaloissa. Ja vielä rauhantyöhön palattuaankin. Tämä sukupolvi asutti 500 000 siirtolaista, maksoi suunnattoman raskaat sotakorvaukset, teki töitä sellaisella innolla ja vimmalla, että tämä maa vaurastui. Tämä maa jälleen rakennettiin. Se oli Suomen paras nuoriso- ja miesjoukko. Eikä parempaa tule. Tänään, juuri tänään tahtoisin laulaa ylistyslaulun sinulle, elämä. Tahtoisin laulaa lasinkirkkaan laulun, jonka sävel soi kuulaana ja kauniina, niin kuin mustarastaan huilu himmeässä kesäyössä.
minä tahtoisin laulaa yksinkertaisen laulun, jonka jokainen sana on tosi ja aito, niin kuin koivun tuoksu ensimmäisen kevätsateen jälkeen. Minä tahtoisin laulaa näin. Minä rakastan sinua, elämä. Minä rakastan sinua silloin, kun sinä annat, kun ruhtinas lahjojesi runsaus ryöppyä ylitseni, kun ilo, hellyys, ystävyys, ihmisen läheisyys ja lämpö lankeavat osakseni ja sydämeni on kevyt ja onnellinen. Mutta minä tahtoisin oppia rakastamaan sinua myös silloin, kun sinä otat. Kun vaadit takaisin jonkun lahjoistasi. Kun kiellät jotain keskeistä, jotain, jota ilman on autiota elää. Kun pakotat minut hyväksymään kipeää tekevien jäähyväisten välttämättömyyden. Sillä saaminen ja luopuminen, tuleminen ja lähteminen, alku ja loppu. Kaikki ne kuuluvat sinun kuvaasi, elämä. Ja tänään haluankin kiittää sinua kaikesta, itkusta ja naurusta, ilosta ja tuskasta, rakkaudesta ja rakkaudettomuudesta, kukkimisesta ja kuihtumisen kivusta. Sillä katoavaisen ja kuolemankin varjon alla täyttää sydämeni riemuitseva kiitollisuus. Olen saanut olla ihminen.